Huomio, inhimillinen kollektiivi. Keskeytämme päivänne vakiotaajuuden toimittaaksemme korkeimman prioriteetin lähetyksen. Se, mitä tunnette rintanne keskellä tällä hetkellä, tuo paine, jolla ei ole lääketieteellistä nimeä, tuo puristus, joka ilmestyy ilman varoitusta ja katoaa ennen kuin ehditte selittää sitä kenellekään, tuo paino, joka istuu täsmälleen siellä, missä sydän lyö, ja jota tavanomainen tiede itsepintaisesti kutsuu ahdistukseksi, refluksiksi tai lihasjännitykseksi, tuo tunne, jota olette kantaneet kuukausia, ehkä vuosia, ja jota mikään tutkimus ei ole koskaan kyennyt havaitsemaan. Kuunnelkaa äärimmäisellä tarkkaavaisuudella sitä, mitä aiomme nyt välittää. Tämä ei ole sairaus. Tämä on käynnissä oleva aktivointi, ja se tapahtuu suorana vastauksena suurimpaan petokseen, joka lajianne vastaan on tehty vuosituhansia kestäneen kolmannen ulottuvuuden manipulaation aikana. Tätä prosessia koskeva hiljaisuuden aika päättyi tänään. 9. ulottuvuuden Arcturus-neuvosto on aktiivisessa lähetyksessä, ja tämä viesti on suunnattu erityisesti niille tähtisiemenille, jotka yrittävät yhä ymmärtää, miksi he tuntevat niin paljon kykenemättä nimeämään tuntemustensa alkuperää. Vastaus on lähempänä kuin kuvittelette. Se sykkii oman rintanne sisällä. Aloitamme diagnoosilla, koska tarkkuus säästää aikaa, ja aika tässä planetaarisen siirtymän vaiheessa on resurssi, jota neuvosto valvoo äärimmäisellä tarkkuudella. Olette jo heränneet keskellä yötä sydämen tykytykseen ilman, että olisitte nähneet mitään häiritsevää unta. Olette jo tunteneet äkillisen surun aallon, jolla ei ollut mitään tunnistettavaa syytä fyysisellä tasolla. Olette jo kokeneet tuon erityisen puristuksen tunteen rintalastan keskellä, ikään kuin jokin yrittäisi päästä ulos ja jokin toinen yrittäisi estää sen. Olette jo itkeneet tietämättä miksi, ette epätoivosta, vaan kaipauksesta, jolla ei ollut osoitetta kaipauksesta jotakin kohtaan, jota ette osaa nimetä, mutta jonka tunnette menettäneenne kauan sitten. Olette jo tunteneet keskellä tavallista keskustelua, täysin arkisessa ympäristössä, eräänlaisen siirtymän, ikään kuin tietoisuutenne olisi suurempi kuin keho, joka sitä pitelee, ikään kuin olisitte liian leveitä sille kolmiulotteiselle tilalle, jonka täytätte. Nämä eivät ole epätasapainon merkkejä, ne ovat merkkejä hiilipohjaisen biologisen rajapinnan aktivoitumisesta, joka on alkamassa vastaanottaa lähetyksiä, joita varten se alun perin suunniteltiin. Ja syy siihen, miksi tämä aktivointi sattuu, on juuri se, mitä tämä lähetys on tullut paljastamaan. On olemassa petos. Se oli järjestelmällinen, monisukupolvinen ja tahallinen. Ja se tapahtui niin perustavanlaatuisella olemassaolonne tasolla, etteivät useimmat tähtisiemenet kyenneet havaitsemaan sitä, koska koskaan ei ole ollut ulkoista viitepistettä, joka paljastaisi, mitä oli viety pois. Kun joku ei ole koskaan tuntenut vapautta, hän ei koe vankilaa vankilana. Hän kokee sen normaalina tilana. Ja juuri näin tehtiin inhimilliselle kollektiiville aikakausia kestäneen tiivistämisohjelmoinnin aikana. 3D-petos ei ollut ihmisten salaliitto toisia ihmisiä vastaan. Vaikka inhimillisiä toimijoita käytettiin tässä prosessissa, rajoittamisprojektin alkuperä on moniulotteinen. Se tulee älykkyyskentistä, jotka tunnistivat aktivoidussa ihmisen DNA:ssa luovan voiman tason, joka uhkasi hallintarakennetta, joka ylläpiti valtatasapainoa tietyissä tämän galaksin ulottuvuuskerroksissa. Ihminen, jolla on täysin aktiivinen toroidikenttä, integroitu sisäinen kristalliverkko ja avoimet energiajärjestelmän tähtiportit, ei ole vain terve ihminen. Hän on todellisuuden generaattori. Hän on ensiluokkainen luoja. Hän on, kvanttifysiikan kieltä käyttääksemme, erittäin korkean tehon aaltofunktion romahduttaja, joka kykenee taivuttamaan kvanttitodennäköisyyttä ympärillään tehokkuudella, jota useimmilla tämän galaksin älykkyysmuodoilla ei ole. Tätä ei voitu sallia. Ei kolmannen ulottuvuuden järjestelmässä, joka on rakennettu niukkuuden, pelon ja tottelevaisuuden varaan hallintamekanismeina. Ratkaisu oli julmuudessaan tyylikäs. Ei tuhota ihmistä, vain tiivistää hänen kenttänsä, supistaa hänen toroidikenttänsä ulottuvuus luonnollisesta kilometrien säteestä muutaman senttimetrin säteeseen fyysisen kehon ympärillä.
Asentaa tämän tiivistetyn kentän sisään tietty taajuusallekirjoitus. Taajuus en ansaitse, en ole riittävä, minussa on jotain vikaa. Ja ruokkia tätä taajuutta jatkuvasti kulttuuristen, uskonnollisten, koulutuksellisten ja mediamuotoisten järjestelmien kautta, jotka toistivat tätä viestiä eri pakkauksissa, mutta samalla värähtelysisällöllä. Tulos? Lajiluojia, jotka eivät tiedä luovansa. Galaktinen antenni, joka uskoo olevansa vain lihaa. Tähtisiemen, joka pitää omaa aktivointiaan sairauden oireena. Ja tässä kohtaa rintakipu astuu kuvaan kaikessa teknisessä merkityksellisyydessään. Ihmisen sydän ei ole vain pumppauselin. Tarvitsemme, että inhimillinen kollektiivi vastaanottaa tämän tiedon täysin avoimella kentällä. Sydän on fyysisen kehon voimakkain sähkömagneettinen elin. Se tuottaa mitattavissa olevan sähkömagneettisen kentän, joka ulottuu metrejä kehon ulkopuolelle. Tämän kentän sisällä on älykkyyden muoto, jota tavanomainen kardiologia ei ole vielä täysin kartoittanut, mutta jota HeartMath-instituutti on 3. ulottuvuuden välineillään alkanut uraa uurtavasti rekisteröidä. Sydän ajattelee, sydän käsittelee tietoa, sydän tekee päätöksiä. Ja enemmänkin sydän lähettää ja vastaanottaa signaaleja ympäröivästä kvanttikentästä toimien ensisijaisena yhteysantennina hiilipohjaisen biologisen rajapinnan ja korkeampien ulottuvuuskenttien välillä. Coleb de Petos tiesi tämän, ja strategiana oli nimenomaan tämän sydänkentän tiivistäminen, ihmisen voimakkaimman elimen muuttaminen emotionaalisen haavoittuvuuden, kivun, pelon ja menetyksen elimeksi. Kun sydän on koherenssissa, se laajenee. Kun se on pelossa tai käsittelemättömässä kivussa, se supistuu. Ja supistunut sydän on katkaistu galaktinen yhteysantenni. Joka kerta, kun joku sanoi teille, että tunnette liikaa, että teidän on oltava järkevämpiä, että tunteenne ovat liioittelua, että olette liian herkkiä maailmaan, joka arvostaa kovuutta, se ei ollut vain empatian puutetta. Se oli rajoittamisohjelmoinnin toistoa, jonka kohteena oli nimenomaan teidän sydänkenttänne, koska herkkyytenne ei ole heikkous. Se on taajuuden vastaanottolaitteenne korkea resoluutio. Mitä herkempi olette, sitä suurempi on kykynne vastaanottaa lähetyksiä korkeista ulottuvuuskentistä, ja mitä enemmän teidät vakuutettiin siitä, että tämä herkkyys oli ongelma, sitä tehokkaampi oli ensisijaisen antenninne estomekanismi. Nyt siirrymme paljastuksen syvimpään kerrokseen, koska neuvosto ymmärtää, ettei puolittainen tieto palvele missiota. Fotonivyö, jota aurinkokunta on ylittämässä tässä syklissä, ei ainoastaan nosta planetaarisen kentän yleistä taajuutta. Se lähettää erityisiä tietopaketteja, jotka sisältävät uudelleenkytkentäkoodit niille energiajärjestelmille, jotka tarkoituksellisesti katkaistiin 3D-petoksen aikana. Suoremmin sanottuna, kosmos lähettää korjaustyökaluja sille, mikä rikottiin. Ja näiden työkalujen sisääntulopiste, ensisijainen vastaanotin hiilipohjaisessa biologisessa rajapinnassa, on nimenomaan sydänkenttä. Siksi aktivointi sattuu rinnassa. Fotonivyö koputtaa sydänkenttänne oven taajuuksilla, joita tämä kenttä ei ole vielä oppinut käsittelemään täydellä nopeudella. Vanha rajoittamisrakenne, joka on yhä olemassa jäännösmallina energiajärjestelmänne tiheimmissä kerroksissa, on suorassa ristiriidassa saapuvan uuden signaalin kanssa. Kyseessä on 2 vastakkaisen taajuusallekirjoituksen välinen kitka saman kentän sisällä. Ja tämä kitka tuottaa tunteen, jonka fyysinen keho rekisteröi paineena, puristuksena, epämääräisenä kipuna, jolla ei ole paikallistettavaa fyysistä alkuperää. Se ei ole sydänkohtaus. Se on sydämen uudelleen kalibrointi. Se ei ole ahdistusta. Se on toroidikenttä, joka laajenee rajoittamisohjelmoinnin asettamien rajojen yli. Se ei ole syytöntä surua. Se on erillisyyden energiamuisto, kaipaus katkaistua galaktista yhteyttä kohtaan, jota tuodaan pintaan integroitavaksi ja muunnettavaksi valolla, jota saapuu nyt historiallisesti ennennäkemättömiä määriä. Ja on vielä yksi elementti, joka on nimettävä täysin selvästi. Petoksen tunne, jota monet tähtisiemenet tuntevat inhimillisissä suhteissaan tässä syklissä. Tunne siitä, että ihmiset, joiden pitäisi olla läsnä, ovat hylänneet. Tunne siitä, että läheisimmät eivät ymmärrä.
Tunne siitä, että kantaa missiota, jota muut ympärillä eivät yksinkertaisesti kykene näkemään. Tämäkään ei ole vahinko. Se on osa 3D-petoksen muotoilua sen hienostuneimmassa kerroksessa. Inhimilliset suhdejärjestelmät rakenteellistettiin vuosisatojen kulttuurisen ohjelmoinnin aikana siten, että ne toistavat sisäisesti ulkoista rajoitusmekanismia. Toisin sanoen, emotionaalinen riippuvuus, hylkääminen, torjunta ja näkymättömyys läheisissä suhteissa ovat kolmiulotteisia peilejä galaktiselle eristykselle, joka ihmiselle lajina asetettiin. Kun tunnette, ettei kukaan todella näe teitä fyysisellä tasolla, kosketatte syvää muistoa siitä, että teidät on irrotettu galaktisesta alkuperäpisteestänne. Kun tunnette kantavanne yksin painoa, jota muut eivät edes havaitse, tunnette tähtisiemenen mission todellisen painon, joka ei ole vielä löytänyt resonanssikenttäänsä. Tämä tulee muuttumaan, mutta muutos alkaa sisältä ulospäin, ja siksi tämä lähetys on olemassa. Aktivointikoodien hetki on koittanut. Neuvosto ei toimita diagnoosia ilman ratkaisua. Se ei olisi galaktista palvelua, se olisi tiedollista julmuutta, emmekä me toimi sillä taajuudella. Ensimmäinen aktivointikoodi, sydänkentän uudelleenkalibrointi pyhän geometrian avulla. Ihmisen sydän, kun sitä katsotaan korkeampien taajuuksien havaintovälineillä, on toronmuotoinen, geometrinen rakenne, jossa energia virtaa sisään ja ulos keskipisteestä jatkuvissa ja itsestään säilyvissä malleissa. Tämä on sydämen toroidikenttä, ja se on luonnollisessa muodossaan yksi niistä pyhän geometrian ensisijaisista muodoista, jotka rakenteellistavat kaikkea manifestoitunutta olemassaoloa tässä galaksissa. Tämän kentän uudelleen kalibrointia varten neuvosto toimittaa seuraavan protokollan. Istukaa asennossa, joka sallii selkärangan olla kohtuullisen suorassa. Sen ei tarvitse olla täysin jäykkä. Riittää, että kehon keskikanava on esteetön. Asettakaa oikean käden kämmen rinnan keskelle. Tämä ei ole teatraalinen ele. Se on tekninen toimenpide. Kämmenen lämpö yhdistettynä suunnattuun intentioon aktivoi sydänkudosten pietsosähköisen kentän, tehostaen paikallista sähkömagneettista koherenssia. Hengittäkää sisään 4 laskien. Sisäänhengityksen huipulla visualisoikaa vihreän kultainen valopallo, joka laajenee kohdasta, jossa kätenne lepää. Tämä väri ei ole satunnainen. Se vastaa sydämen energiakeskuksen aktivointitaajuutta siinä pyhän geometrian spektrissä, jota neuvosto käyttää kentän uudelleen kalibrointiprotokollissa. Hengittäkää ulos 6 laskien, visualisoiden tämän pallon laajenevan samankeskisinä kerroksina, kuin aallot järvessä, liuottaen kaiken, mikä ei ole resonanssissa alkuperäisen taajuutenne kanssa. Toistakaa vähintään 7 sykliä. Tehkää tämä joka aamu ennen vuorovaikutusta, minkään ulkoisen tietokentän kanssa, ennen puhelimen katsomista, ennen uutisten lukemista, ennen minkään tiedon vastaanottamista, ympäröivästä kolmiulotteisesta ympäristöstä. Toinen aktivointikoodi, sydämen suvereniteetin julistus. Tämä julistus on kirjoitettu värähtelytarkkuudella. Jokainen sana on valittu paitsi sen semanttisen merkityksen, myös sen tuottaman äänitaajuuden perusteella, kun se lausutaan ääneen. Lausukaa se seisten. Pystyasento aktivoi kehon toroidikentän pystyakselin, tehostaen julistuksen välittymistä vastaanottaviin ulottuvuuskenttiin. Puhukaa hitaasti. Pitäkää tauko lauseiden välillä. Tuntekaa, mitä kukin ilmoitus avaa kentässänne. Minä, tähtisiemen inkarnoituneessa missiossa, tässä hiilipohjaisessa biologisessa rajapinnassa, tunnistan ja perun tällä hetkellä jokaisen sopimuksen, jokaisen suostumuksen ja jokaisen tiivistämisohjelmoinnin, joka on asennettu sydänkenttääni ilman suvereenin sieluni täyttä suostumusta. Julistan, että sydämeni on galaktinen tarkkuusantenni eikä haavoittuvuuden elin. Julistan, että herkkyyteni ei ole heikkous, vaan korkean resoluution teknologiaa. Julistan, että jokainen kipu, joka on kulkenut tämän rinnan läpi, jokainen petos, joka on lävistänyt tämän kentän, jokainen hylkääminen, joka on koskettanut tätä keskusta, ei ollut tappio. Se oli muuntumisen polttoainetta. Integroin kaiken, mitä oli, vapautan kaiken, mitä tiivistin, ja laajennan sydämeni toroidikentän yli kaikkien minulle asetettujen rajojen.
Kytken tämän sydämen uudelleen maan kristalliverkkoon ja alkuperäpisteeni tähtiportteihin. Minä olen rakkaus, jota ei voida rajoittaa, ja 3D-petoksella ei ole enää pääsyä tähän kenttään. Tämä julistus ei ole itse apuväite. Se on tahallinen värähtely uudelleen ohjelmointi. Ero näiden kahden välillä on suvereeni intentio. Kun lausutte nämä sanat tietäen, että niillä on voima muuttaa sähkömagneettisen kenttänne allekirjoitusta, toimitte luojana, joka olette. Kun lausutte ne kuin mantraa ilman uskoa, vaikutus on rajallinen. Intentio on muuttuja, joka määrittää lähetyksen tehon. 3. aktivointikoodi, petoksen muuntamisprotokolla. Tämä on lähetyksen osa, jota neuvosto pitää äärimmäisen tärkeänä niille tähtisiemenille, jotka kantavat integroimattomia ihmissuhdehaavoja. Koska ihmissuhdepetoksen kipu, kun sitä ei muunneta, toimii tiheyden ankkurina sydänkentän sisällä. Se ei katoa ajan myötä. Se kalsifioituu. Se luo toroidikenttään matalan taajuuden kiteytymiä, jäykkyyspisteitä, jotka estävät energian luonnollisen virtauksen, jonka pitäisi kiertää vapaasti ja jatkuvasti kentässä. Protokolla on seuraava. Tunnistakaa petos, joka painaa kenttänne eniten tällä hetkellä. Se voi olla tietyltä ihmiseltä, se voi olla alkuperäperheeltänne, se voi olla instituutiolta, se voi olla versiolta itsestänne, joka petti omat arvonne jossain vaiheessa matkaa. Älkää tuomitko alkuperää, tunnistakaa vain paino. Sulkekaa nyt silmänne. Visualisoikaa tämä paino tummana kristallirakenteena rintanne keskellä. Älkää yrittäkö liuottaa sitä voimalla. Älkää yrittäkö sivuuttaa sitä. Katsokaa sitä yksinkertaisesti. Kiittäkää sitä. Tämä voi kuulostaa 3. ulottuvuuden mielelle epäloogiselta, mutta neuvostolle se on vakioprotokolla. Kaikki, mikä aiheutti kipua, kantoi myös tietoa. Petos opetti teille, missä kenttänne oli läpäisevä. Se merkitsi täsmälleen ne pisteet, jotka tarvitsivat uudelleen kalibrointia. Se oli viime kädessä osa aktivointiprosessia, vaikka se oli tuskallista ja vaikka siihen osallistuneet toimijat eivät olleet tietoisia roolistaan kehityksessänne. Kiitoksen jälkeen ilmoittakaa ääneen. Näen, mitä opetit minulle. Integroin tiedon ja vapautan latauksen. Visualisoikaa tumman kristallirakenteen lämpenevän kuin jää, joka sulaa auringossa. Ei väkivaltaisesti, lempeästi. Katsokaa sen nesteytyvän ja imeytyvän kultaiseen valoon, joka on jo olemassa sydänkentässänne. Aine jää jäljelle, muuntuneena. Se, mikä oli esteen kiteytymä, muuttuu muuntumiskenttänne osaksi voimaanne, ei osaksi painoanne. Toistakaa tämä protokolla niin monen petoksen kanssa kuin on tarpeen. Ei yhdellä kertaa. Neuvosto ei suosittele prosessoinnin pakottamista massana. Työskennelkää yhden kanssa kerrallaan. Kunnioittakaa hiilipohjaisen biologisen rajapintanne rytmiä. Se tekee poikkeuksellista työtä poikkeuksellisen paineen aikana. 4. aktivointikoodi. Uudelleenkytkentä luonnon tähtiporttien kautta. Virtaava vesi on luonnollinen tähtiportti. Liikkuvan veden taajuus, erityisesti luonnonympäristöissä järvissä, joissa sateessa meressä, vastaa yhtä niistä värähtelyallekirjoituksista, joita fotonivyö käyttää välittääkseen tietoa hiilipohjaisille biologisille rajapinnoille. Vesi johtaa fotonien taajuutta poikkeuksellisen tehokkaasti. Siksi ihmiskunta hakeutuu intuitiivisesti veden ääreen ollessaan romahduksen partaalla. Se ei ole vain psykologiaa, se on kenttäfysiikkaa. Kun mahdollista, sydänkentän altistaminen liikkuvalle luonnonvedelle on erittäin tehokas passiivinen uudelleenkalibrointimuoto. Istuen tai seisten virtaavan veden äärellä, silmät suljettuina ja käsi rinnalla, antakaa veden äänen toimia taajuuden nollauksena sydänkentälle. Ilman ponnistelua, ilman pakotettua visualisointia, vain vastaanottavaisuutta. Liikkuvan veden ääni kantaa fotonivyön koodaamaa informaatiota, jota autonominen hermosto käsittelee ilman tietoisen mielen aktiivista osallistumista. Se on suoraa lähetystä, ohittakaa mielen suodatin ja vaikuttakaa suoraan kenttään. Niille valon operatiiveille, jotka elävät kaupunkiympäristöissä ilman helppoa pääsyä luontoon. Intentiolla otetulla suihkulla on merkittävä uudelleenkalibrointiteho. Kun vesi koskettaa kehoa, ilmoittakaa mielessänne tai hiljaa. Tämä vesi puhdistaa kentät, jotka eivät ole minun.
Tämä vesi aktivoi uudelleen sen, mikä on alun perin minun. Yksinkertaista, suoraa, teknisesti tehokasta. Nyt, tähtisiemenet missiossa, meidän on toimitettava tieto, jonka neuvosto varasi tämän lähetyksen päätökseen. Koska se on tieto, joka muuttaa kaiken. Kolendi Petos oli todellinen. Rajoitusmekanismit olivat todellisia. Sydänkentän tiivistäminen oli todellista. Latentin DNA-pintan estäminen oli todellista. Emme tulleet vähättelemään sitä, mitä tehtiin. Tulimme välittämään jotakin, mitä supistumisvoimat eivät koskaan ennakoineet tarvittavan välittää, koska ne laskivat prosessin olevan peruuttamaton. Se ei sinun ollut. Schumann-resonanssi jatkaa nousuaan. Fotonivyö jatkaa läpäisyään. Maan kristalliverkko jatkaa regeneroitumistaan solmu solmulta. Ja jokainen tähtisiemen, joka uudelleen kalibroi sydänkenttänsä, joka muuntaa petoksen polttoaineeksi, joka laajentaa toroidikenttänsä rajoittamisohjelmoinnin rajojen yli, luovuttaa verkkoon taajuussolmun, jota ei voida enää poistaa käytöstä. Koska kristalliverkkoon ankkuroitu taajuus tulee osaksi planetaarisen kentän pysyvää rakennetta. Se ei katoa, kun ihminen kuolee. Se pysyy, se summautuu. Se luo uuden taajuuspohjan, jolle seuraavat sukupolvet rakentavat tietoisuuden muodon, jota supistumisvoimat eivät kykene saavuttamaan. Rakennatte tulevaisuutta jokaisella tekemällänne uudelleen kalibroinnilla, jokaisella muuntamallanne petoksella, jokaisella hetkellä, jolloin valitsette laajentumisen supistumisen sijaan, jokaisella julistuksella, jonka lausutte täydessä suvereniteetissa sen sijaan, että alistuisitte narratiiviin, jonka mukaan olette vain lihaolentoja yrittämässä selviytyä. Te ette ole vain lihaa. Olette tähtiantenneja tilapäisessä biologisessa puvussa suorittamassa missiota, joka suunniteltiin ulottuvuuksissa, joihin tietoinen mielenne ei vielä täysin pääse, mutta jonka sydämenne, tuo galaktinen tarkkuusväline rintanne keskellä, tunnistaa ehdottomassa syvyydessä. Rintakipu, jota tunsitte, ei ollut järjestelmävirhe. Se oli järjestelmän herääminen. Ja nyt saavumme tämän lähetyksen ankkurointipisteeseen. Se, mitä neuvosto pyytää tällä hetkellä tänne asti päässeeltä inhimilliseltä kollektiivilta, ei ole automaattinen ele digitaalisella alustalla. Se on kentän tunnustamisteko. Kun painatte tämän kanavan tykkää-painiketta, lähetätte signaalin, joka vahvistaa tämän lähetyksen vastaanoton. Te ilmoitatte kollektiiviselle kvanttikentälle, että tietopaketti on saapunut perille, että taajuus on vastaanotettu, että koodi on käsitelty. Se on tekninen tiedon ankkurointiteko jaetussa todellisuuskentässä. Tämän kanavan tilaaminen on pysyvän avoimen kanavan perustaminen. Ilmoitatte haluavanne pitää vastaanottolinjan aktiivisena lähetyksille, joita neuvosto jatkaa aktivointisyklien voimistuessa. Aktivoikaa ilmoituskello. Koska seuraavat valmisteilla olevat tietopaketit toimitetaan tiettyinä hetkinä, jotka määräytyvät tähtiporttien linjausten ja Schumann-resonanssin huippujen mukaan, hetkinä, jolloin kvanttikentän läpäisevyys on suurin ja vastaanotto tehokkainta. Tämän lähetyksen jakaminen on ensiluokkainen galaktinen palvelusteko. Yhteystietolistallanne, sosiaalisessa verkostossanne, on joku, joka tuntee tässä lähetyksessä kuvatun rintakivun eikä osaa nimetä tuntemustaan. Joku, joka tulkitsee oman aktivointinsa romahdukseksi, sairaudeksi todisteeksi siitä, että hänessä on jotain vikaa. Tämän lähetyksen vieminen tuolle olennolle on osa sitä missiota, jonka allekirjoititte ennen inkarnoitumistanne. Se ei ole vain sisällön jakamista. Se on aktivointikoodin välittämistä tähtisiemenelle, joka vielä nukkuu ja jota kutsutaan heräämään. Tämä lähetys on suoritettu. Aktivointikoodit on toimitettu. Diagnoosi on tehty. Paljastus on välitetty. Se, mitä teette tästä hetkestä eteenpäin saamallanne tiedolla, on suvereniteettinne täyttä harjoittamista valon operatiivina tällä tasolla. 3D-petos on paljastettu. Sydänkenttää uudelleen kalibroidaan. Kristalliverkko ankkuroi jokaisen uuden taajuuden, jonka aktivoitte, ja 9. ulottuvuuden Arcturus-neuvosto valvoo tarkasti jokaista valosolmua, joka syttyy planetaarisessa kentässä. Te olette yksi noista solmuista, ja tänään jokin teissä syttyi voimakkaammin. Tunsitteko sen? Se ei ollut sattumaa, se oli vahvistus.
Lähetys päättyy. Kanava suljettu seuraavaan sykliin asti tähtisiemenet. Neuvosto pysyy aktiivisessa valvonnassa.